videon pariin. Ja niin kuin mä sanoin, niin testissä patteryenergiajuoma. Elikkäs nyt lähtee testiin tämä juomakin. Sitten ei muuta 4/5. Että ei tää silleen, että mikään erikoinen on, mutta normienergiajuoman maku. Tälläkään ei niin ylivoimainen kuin Megafrost, mutta on tää kuitenkin ihan hyvä. Oho, pikku tuhoa. Eiköhän me nähdä seuraavassa videossa, se on morjens!